Mitä kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt sitä pois päältä. Tänään on mun my day. Ja mä en ole näkynyt videoilla. Mä en tiedä miksi tyypit on ollut niin tyhmiä. Ja mä oon sit Elli. Ja mä oon tää tallin paras lätsästäjä. Ja tänään tullaan tekemään kaikkea kivaa. Ja mä aion pestä Kalestan. On ihana homohoikkis. Kalesta on ihana. Nyt mennään. Tämä on se Kalesta, mutta tää olisi minun vihollinen. Te haluatte tietää mikä se on. Haluatte. Tallin älytön, aivoton siis ja tyhmin kakkapää Felix. Tyhmä Tallin kingi. Tai Felix ketchuppi. No niin. Ei Felix. Sä tiedät kakkapää. Moikka! Mitä mä nyt voisin tehdä? Mä voisin pestä suoraan. Kalestan. Voisin mä mennä lätsästä. Pitäisikö mennä maastoon? En mä jaksa mennä maastoon. Mä menen nyt lätsästä. Olevatkaa, mitä? Mä menin ilman satulaa. Nösset menee satulalla. Vaikka siinä on esteitä, kun hypätään, niin mennään satulalla totta kai, mutta... Ei mennä. Nösset pitää satulaa. Mä en oo nössö. Jos sä mietit, että mä oon nössö, niin mä tuun sun taloon ja vien sun kaikki sleissit. Ja sulla on tyhmä, kun toi video pätkät. Niin, jos sulla on oma hevonen, niin et halua tietää, mitä mä teen. Heti läppää vaan. Itse asiassa mä pyydän, että mä haluan laipan. Elika, tuo mulle laippa! Miksi? Koska sä saat sen jälkeen Felix-leissin. Ei semmoista olemassa. On. No, mikä se on? No, se on tavallaan nyt pehmu, mutta... Ei ole pehmu. Ihan sleissi. Ihan sleissi on. No sit noin. Se on kuitenkin pehmu. Tos. Oikeesti! Sitten alkukäyntejä. Miksi sun leipä on ylhäällä? Ihan sama sitten on jollein. No niin, nyt aletaan vetää laukkoja. Mä videopalilla videot. Mä en jaksanut kuvata koskaan. En jaksanut. Mutta mä en oo laiska. En. Tiesittekö, että mä oon juoksenut 2 kilometriä peräkkäin? Niin, te ette voi sanoa mua nössöksi. Tai siis laiskaksi. No enhän mä nössökään oo. Vai? Joo, en oo. Onneksi. Aletaan vetää, ettei oo tylsää. Hop hop! Hop hop! Hop hop! Heitin ton leipän pois, kun mä en jaksa nähdä. Nyt laukkaa! Mä en
Minä lätsytä sulle. Tänään. Kuitenkin tuun loppukäynnit. Ja loppukäynnit. No niin, siinä oli jo loppukäynnit. Haluatkaa mitä? Meidän piti mennä pesuille. Mutta mä aion mennä mun kotiin. Ja mulla on ulkona letku. Ja mun äiti ja isi on töissä. Niin mä aion taluttaa Kalestani. Ja mulla on lepussa siihen, koska mä en jaksa kantaa sitä. Niin pistin nyt loimeen Kalestalle päälle. Niin lähetään. Aletaan ottaa vettä. No niin, nyt vettä otettu ja sitten saippua. Sitten aloitetaan pesu. Äkki on vähän märkä, niin mä voisin vähän itseäkin pestä. Mulla on kyllä vielä vaatteet mukana. Koska on ihan samanlaiset, koska... Mulla on näitä monta kappaletta. Tämmöistä. Tämmönen ihana paita. Housut. Lätsytyshousut. Kyllä toisia lätsytyskenkiä ei oo, mutta... ihan sama. Eli siis aloitetaan pesu. Hei niin. Oho. Äkkiä vähän mällikä. Ei haittaa.